No niin, oikein hyvää päivää myös minun puolestasi, arvoisa messuväki, ja tervetuloa tähän Schneider Electricin tietoiskuun. Ja minun nimeni on Joonas Virta, ja muun muassa Suomen myyntiä tuotteena Vampin tuotteet kuuluu repertuaariini. Ja olen teille tänään kertomassa Schneider Electricin uudesta suojarelle-perheestä. Ja näin suomalaisittain se on sangen mielenkiintoinen, koska se perustuu täysin Vampin tuotteisiin. Ja Vamppihan tietysti on suomalainen rele- ja valokaarisuojausvalmistaja, joka toimii Vaasasta käsin. Eli tämmöistä aihiota olisi luvassa seuraavan noin vartin verran. Ja ettei ole liikaa teidän edessä, niin menen tähän kulmaan. Elikkä. Uuden keskijänneverkkoon suunnatun suorelle perheen nimi on Isertsi P3. Ja tosiaan, kuten aikaisemmin jo sanoin, niin se pohjautuu täysin Vampin osaamiseen ja tuotteisiin. Ja se, joka teistä Vampia vähäkään tuntee ja katsoo noita kahta kuvaa tuossa, niin varmasti hoksaa hyvin nopeasti, että siellähän on tosiaan pohjalla V57 ja sitten tähän isompaan malliin pohjalla on Vampin V300 suojarelle perhe. Ja tosiaan näillä kahdella tuotteella pystymme kattavasti suojaamaan keskijännitteverkon. Tokihan näitä voi käyttää myös pienjännitteverkoissa ja myöskin korkeajännitteverkoissa yleensä varasuojina. Mutta tosiaan fokus on keskijännite puolella. Ja sitten kun mennään asiassa eteenpäin, vähän otetaan vamppihistoriaa mukaan siihen ja katsotaan, että mistä ollaan tähän matkaan päästy. Tosiaan vamppihan aloitti 1990-luvun alussa tekemällä suojareleitä ja myös valokaarisuojauksia. Ja tässä sitten ollaan noin reilu 7-8 vuotta oltu jo Schneider Electricin perheessä mukana. Ja nyt tosiaan sitten Schneideri valjastaa Vampin osaamisen täyteen globaaliin käyttöönsä tekemällä tosiaan tämän uuden Isertsi P3 suojarelle sarjan. Ja tosiaan tässä me nähdään tämä V57 ja V300. Eli tosiaan tämä P3 pohjautuu siihen. P3:ssa on paljon muutakin kuin uudet kuoret, joten älkää sitä peljätkö, että pantiin vain uusi maski. Ei lainkaan, on uusia ominaisuuksia, jotka sitten totta kai hyödyttävät loppukäyttäjää vieläkin enemmän. Kuitenkaan unohtamatta Vampin peruskiviä, eli helppokäyttöisyys, luotettavuus, monipuolisuus näin alkuun. Sitten kun mennään katsomaan vähän tarkemmin, mitä meiltä löytyy tästä uudesta Isertsi P3 suojarelle perheestä. Eli tosiaan se jakautuu kahteen eri relesarjaan. Ja ensimmäinen on tämä niin sanottu P3 Standard tai Universal-nimiä, mikä sopii monen perussovellukseen. Sopii niin johtolähtö, moottori, jännitetaajuus ja myös kondensaattori suojauksiin. Löytyy siis kattava määrä eri suojausfunktioita, noin 40. Ja kaikki on aina mukana samassa boksissa. Myöskin Vampista tuttu protokollien, kommunikaatioprotokollien määrä on kattava ja edelleen laajennettu tässä mallissa. Ja myös se puoli pätee edelleen, että ei tarvitse miettiä, mitä kommunikaatioprotokollaa haluat käyttää, vaan riittää se, kun olet ottanut oikean kommunikaatiokortin, mikä sitten tukee X määrä eri suojauskommunikaatioprotokollia. Mutta tosiaan tämä Universal Standard-malli käsittää kolme eri
vaihtoehtoa, mikä lukee tässä, eli P3U10, 20 ja 30. Ja näin loogisesti voi päätellä jo, että mitä isompi numero, sen enemmän siellä on sitten tavaraa releessä. Jos lähdetään liikenteeseen tuosta isoimmasta, eli 3-0 päättyisestä releestä, niin tämä tarkoittaa sitä, että siinä on täydet mittaukset, siis vaihevirrat, nollavirta ja myös 4 jännitemittausta releeseen, jolloin me saavutetaan kaikki suojausfunktiot, mitä johtolähdössä, moottorissa tai sitten jännitetaajuus kautta kondensaattorireleissä voidaan tarvita. Sitten jos mennään yksi pykälä alaspäin, eli tuohon 2-0 päättyiseen malliin, silloin siinä on yksi piirikortti vähemmän kuin 3-0, ja tämä piirikortti sisältää jonkun verran IO-tuloja ja lähtöjä, mutta myös 3 vaihejännitettä tippuu pois. Eli meillä on kaikki virrat, vaiheet I0 ja U0 plus kommunikaatiokortit repertuaarissa. Eli se tiputtaa pois jonkun verran sitten sellaisia suojausfunktioita, jotka tarvitsevat vaihejännitetietoja. Sitten kun mennään tämmöisen ihan perusmalliin, eli 1-0, silloin jälleen yksi kortti tippuu pois. Tällä kortilla on eri kommunikaatiokortit plus sitten lisää IO-kortteja, jolloin meille jää pieni määrä IOta plus sitten edelleenkin löytyy kaikki virran mittaukset ja myös U0. Eli jos miettii vaikka nyt Suomessa hyvinkin tyypillisiä kohteita, eli tarjotaan virran mittaukset ja vaikka suunnattu maasulku, mutta ei sen kummemmin mitään kommunikaatiota tai suurta IO-määrää, niin tämä on siihen erittäin hyvä vaihtoehto, jolloin tietysti saavutaan erittäin hyvä hinta-tehokkuussuhde. Eli tosiaan sekin pätee molempiin releisiin, että osta vain sitä, mitä tarvitset. Mutta siinä tosiaan on tämä uusi P3U Universal Standard-mallin relevaihtoehdot, eli ihan täyspakkamallista. Sitten tämmöiseen riisuttuun perusmalliin löytyy 3 päävaihtoehtoa. Sitten kun tarvitsemme enemmän keskijäntiverkossa hienompia tai monimutkaisempia suojauksia, niin silloin käytetään sitten tätä eSearch P3 Advance-mallia. Ja tässä te näette, että löytyy 2 X:ää sieltä välistä, ja ainahan tuohon X:n paikalle tulee joku numero sen mukaan, mitä sovellusta haluamme käyttää. Eli tässä on semmoinen sääntö, että viimeinen numero on joko 0 tai 2. Ja se ero tulee siinä, että jos se on 2, niin silloin tässä releessä on mukana myös differentiaalisuojaus. Ja sen saa sitten kyllä, tuolla on gene, tuolla on generaattori, generaattoriin, moottoriin, muuntajasuojaukseen löytyy siis samasta laitteesta differentiaalisuojaus plus sitten kaikki muut suojaustoiminnot. Tämän lisäksi meiltä löytyy aivan oma rele, linjadifferentiaali- ja distanssisuojaukseen. Yleensä nämä on sellaisia suojauksia, joita tyypillisesti käytetään enemmän korkeajännite puolella, mutta meiltä löytyy tuki myös keskijännite puolelta näihin suojauksiin. Ja sen verran mainitsin vielä, että linjadifferentiaalisuojauksessa löytyy integroitu kortti siihen, eli emme tarvitse mitään ulkoisia lisälaitteita, kun teemme tätä linjadifferentiaalikommunikaatiota. Ja tämä tukee tosiaan 15 kilometriin asti sitten linjoja. Mikäli 15 kilometriä ei ole tarpeeksi paljon, niin sitten pystymme aina 120 kilometriin asti
tukemaan näiden ulkoisten laitteiden kautta, mikä on tuttu vanhemmasta Vampin relesuojaperheestä. Tosiaan sitten kun viimeinen numero on 0, niin silloin relessä ei ole mukana integroitua differentiaalisuojausta, eli tarkoittaa sitä, että yksi virranmittaus korttipakka on pois, joka toisaalta vapauttaa sitten meille tilaa muun muassa vaikka lisä IO-korteille tai vaikka puolijohde lähdöille. Ja tosiaan löytyy johtolähtömoottori ja generaattorisuojaukseen mallit ilman differentiaalisuojausta. Ja tosiaan sitten tämä toinen X tässä, niin se viittaa sitten siihen tosiaan, että mihinkä suojaukseen laite on suunniteltu, eli on FM, G ja L, ja T on sitten tuota muuntajalle. Ja kuten koostakin voi päätellä, niin tähän Advanced P3-malliin mahtuu sitten enemmän kortteja, eli tarkoittaa enemmän IO-määrää, enemmän trippilähtöjä, puolijohde sellaisia. Sitten totta kai löytyy myös valokaari, suojauskortti, mikä on kanssa tuttu asia Vampin relesuojauksesta. Mutta näin pähkinänkuoressa perusmalli normaaliin perussovelluksiin ja sitten on tosiaan tämä Advanced-malli vähän vaativampiin sovellukseen ja tosiaan sieltä löytyy sitten mukana myös lisää suojauksia erilaisiin kohteisiin. Sitten kun katsotaan vähän tarkemmin vielä, verrataan, että mitä nämä ovat syöneet, niin tosiaan niin kuin jo mainitsinkin, niin molemmista löytyy totta kai virran ja jännitteen mittaukset ja nollavirrat. Sitten löytyy suunnattua suojausta molemmissa ja differentiaalisuojaus, niin kuin äsken puhuin, löytyy sitten tästä Advanced-mallistosta. Sitten puhuin myös IO-määristä. Tähän on pantu maksimimäärät, mitä löytyy sitten kummastakin laitteesta. Eli kun on tämä standard-malli, se 3.0, itse kutsun täyspakkamalliksi, niin silloin siinä löytyy 16 digitaalituloa ja 8 lähtöä. Kun taas sitten tässä isommassa mallissa, siellä on 4 korttipakkaa IO-korteille, josta sitten on 2 eri varianssia, on 10 DI:tä tai sitten 6 DI:tä ja 4 trippiä samalla kortilla. Ja näitä voi sitten ottaa haluamansa kombinaation mukaan. Sitten saadaan ulkoisella laitteella tukea lämpötila-antureille, milliampeerituloja lähdölle, löytyy tuet niille. Ja sitten löytyy eri määrä erilaisia kommunikaatiokortteja, löytyy tupla Ethernetia kuparilla, kuidulla, sama malli on, missä on vain yksi portti ja kylkeen tulee RS232, sitten on 485 ja on Profibussaa ja Spaapussa ja pitkä lista, noin 10 eri protokollaa tukee, että käytännössä niin kuin voi sanoa, että kattaa noin 95% tarpeista, Suomessa käytännössä 100, ellei sitten aivan jotakin omaa erilaista halua käyttää sitten siellä. Totta kai löytyy ohjelmoitavat logiikat, aivan perusjuttua Vampin tuotteista. Sitten yksi mielenkiintoinen lisä. Ensimmäinen sellainen, mikä on tullut lisää verrattuna 5.7, eli tähän pienempään malliin. Siinä on irroitettava virtaliitin, eli tarkoittaa sitä, että releen voi ottaa irti jännitteellisenä suoraan tämä virtaliittimen, jolloin siihen muodostuu automaattisesti oikosulku ja on turvallinen käyttää asentajalle. Tällä me saavutetaan hyötyä muun muassa asennusajoissa ja myös muun muassa huolloissa. Ja tässä oikealla on vain havaillistettu tätä releperheen monikäyttöisyyttä, eli sopii kaikkiin tarvittaviin keskenteen puolen sovelluksiin ja toki myös käytetään
paljon myös muilla jännitealueilla varasuojana tai sitten myöskin pääsuojana pienjänniteverkoissa. Seuraavaksi lisää uusista ominaisuuksista verrattuna VAMP 57 ja 300. Eli uusi eSetup eSetup Pro -konfigurointiohjelma. Eli tämä on tehty aivan alusta uudestaan. Kaikki muistaa varmaan VAMPinalta on VAMP-setti. Niin se noudattaa samaa näkymää, mutta tosiaan on tehty aivan alusta uudestaan ja siihen lisää ominaisuuksia. Yksi hienoimpia ominaisuuksia tästä konfigurointityökalusta on se, että pystymme tekemään releen asettelufailia, tiedostoa ilman fyysistä relettä. Eli kun tiedät, että okei, minulla tulee tämmöinen rele, tiedät sen releen koodin, niin voit suoraan kertoa tälle ohjelmalle, tämmöinen rele mulle on tulossa. Se luo teille automaattisesti sen asettelutiedoston ja voitte alkaa sinne tekemään jo valmiiksi teidän omia asetuksia niin suojauksiin YMS. Tämän myöksi tuossa ohjelmassa on tämä virtuaalisyöttö, eli sillä me voidaan simuloida eri vikatilanteita, sinne voidaan ajaa erilaisia ylivirtoja, jännitteitä, mukana on, voi olla harmonisia aaltoja, INE. Voidaan ajaa monta eri vaihetta putkeen ja sitten myös eri taajuuksilla, jolloin voitte jo suunnitteluvaiheessa testata tällä ohjelmalla, että toimiiko teidän suojauksenne niin kuin olette halunneet. Tämän lisäksi sama eSetup Pro pystytään käyttämään myös suoraan verkon kautta, eli on sulautettu verkkokonfiguraattorituki, puhutaan WebHMIstä, eli toisen sanottuna vaan sitten verkon kautta IP-osoitteella pääsee kiinni saman näkymään, mikä tulee eSetup Prolla, ja siellä pystyy tekemään aivan kaikki samat asiat kuin itse ohjelmalla, pois lukien kaksi asiaa, jotka ovat sitten mimikan teko ja logiikan teko, mutta muuten kaikki onnistuu kyllä senkin kautta. Sitten kovasti Schneideri painottaa digitaalisaatiota, mikä on tietysti tulevaisuuden juttuja ehdottomasti, ja se näkyy sillä tässä tuoteperheessä, eli olemme tehneet tähän tämmöisen smart-appin, mikä on jo ladattavissa niin Android- kuin Apple-puhelimille ja tableteille. Ja tämän appin kautta saatte yhteyden releeseen, jolla muun muassa voitte nähdä releen naamataulut, tilatiedot, kaikki hälytykset ja muut tapahtumat, katkaisijan ohjaus onnistuu ja niin poispäin. Ja myöskin sitten löytyy yhä QR-koodi releistä, jolla sitten saa tietoa suoraan manuaaleista YMS. Eli tässä näkyy hyvin tämä digitaalisaation painottuminen myöskin. Sitten seuraavana lukee tyypillisemmille malleille on nopea toimitusaika, eli on suoraan hyllyssä, eli varastoidaan. Eli sillä on muutaman kymmenen tyyppiä, mitä myydään eniten globaalisti. Ja nämä on Schneiderin näissä hubeissa suoraan hyllyssä, jolloin parhaimmillaan sitten saadaan aivan muutamassa päivässä uusi laite asiakkaalle. Ja seuraavasta puhuinkin jo, eli jännitteellisenä irrotettavasta virtamittausliittimistä, mikä on tässä standardmallissa näkyy tässä tämä möhkäle, eli sen pystyy näppäämään irti ihan live-tilassa, jos näin voi sanoa, ja tosiaan sinne muodostuu automaattisesti sitten oikosulku ja on turvallinen käyttää sitten asentajille. Siis seuraavana on mainintaa uudesta protokollasta tai arkkitehtuurista, riippuu keltä kysyy. Eli puhutaan niin sanotusta PRP-protokollasta, mikä on tämmöinen rinnakkaisvarmennusarkkitehtuuri. Eli tämä on semmoinen, mikä on tulossa Suomeen, ei vielä hirveästi kysytä, mutta jo tuolla maailmalla joissakin paikoissa on jo aivan must have
must have juttu, eli ollaan varattu siihenkin jo, että pystytään vastaamaan Suomenkin sitten kysyntään tämänkin asian kohdalta. Sitten viimeisenä suurimpana muutoksena on se, että aina kummassakin mallissa kaikki piirilevyt on lakattuna vakiona. Tämä oli ennen optio sitten. Siinä on nämä suuremmat mallit ja tuossa tosiaan näette vielä kummankin releen kuvaa taustalla. Tässä on mukana differentiaalisuojaus johonkin suojaukseen ja tosiaan jos tämän ottaa pois, niin tähän mahtuu sitten vielä 2 korttia lisää IOta muun muassa. Sitten puhutaan tämmöistä, no tämän kalvona vähän tämmöinen ehkä hassuja, mutta nopeasti yritin selittää, mistä tässä on kysymys, eikä digitalisaatiosta, eli koko tuotteen elinkaaren ajan haluamme antaa niin kuin suuren mahdollisen tuen nimenomaan digitalisaation kautta. Eli löytyy laitteelle aivan omat sivut, mistä pystyy katsomaan ja konfiguroimaan tuotteen sen mukaan, mikä on tarvis ennen tilausta. Tilausvaiheessa löytyy erilaiset konfiguraattorit myöskin netistä, se kertoo sulle täyden koodin ja muuta lisäinfoa, jolloin tilaaminen on helppoa. Sitten on nämä uudet työkalut, eli tämä Isertti Pro eikä uusi Bumpsetti, mukaan lukien myös sitten nämä uudet. Verkon kautta pystyy samaa ohjelmaa käyttämään. Sitten löytyy appit ja QR-koodit myöskin releen maskista vakiona. Eli pyrimme koko loopin ajan, jos näin voi sanoa niin kuin tukemaan tässä digitaalisessa etukeno olemisessa. Mutta näin lyhykäisyydessään tästä meidän uudesta Isertsi P3 Suerele perheestä ja tosiaan nämä löytyy Schneider Electricin standilta. C318 löytyy sieltä, ihan pääsee hipelöimään ja testaamaan vaikka smart-appia. Tulkaa tosiaan moikkaamaan meitä sinne sankoin joukoin. Ja loppuun vielä haluan tässä mainostaa Schneider Suomen tämmöistä Innovation Summit-tapahtumaa, mikä on Helsingin messukeskuksessa. Mutta aikani käy vähin, puhetta varmaan riittäisi enemmänkin, mutta minä haluan kiittää teitä tosiaan mielenkiinnostanne. Ja nyt, jos jollakulla haluaa tähän väliin heittää jonkun kysymyksen, niin yritän vastata, jos vain suinkin osaan. Eli kysymyksiä ja kiitoksia.